Okei, hei, nyt meidän festarisaitti on saanut lähettää kysymyksiä. Nyt meillä on 7 kysymystä. Millainen nainen sut sytyttää? Kaikki naiset sytyttää. Mä oon aina sanonut sitä, että on se sitten, tiedätkö, tumma, vaalea. Ihan siis kaikki naiset sytyttää mua. Et se on vaan ihan, se on, ei oo mitään. Mulla ei oo mitään minkäännäköisiä niin kuin sillä lailla, että mä tykkäisin blondeista tai mä tykkäisin tummukoista tai mä tykkäisin isotissisistä tai mä tykkäisin isoperseisistä. Ei mitään. Mun mielestä se on vaan niin kuin, se on aina kun, jos nainen kävelee ja siinä on joku, siinä voi olla joku saatanan, siinä voi olla vaikka saatanan hymyluomi jossain saatanan keskellä poskea, tai siinä voi olla joku saatanan finni tai joku vitun, mikä tää on, luomi. Niin kuin Cindy Crawfordillakin on luomi keskellä naamaa ja se voi olla vitun hotin näköinen. Ja sit se on vaan se yleinen ilme, mikä on, niin mun mielestä se on niinku hottia. Siitä lähdetään. Ei ole mitään niinku, tiiäksä, kun jengi aina ajattelee silleen, että joo, Petri tykkää, pitää olla isot tissit ja pitää olla, tiiäksä, sitä tätä tota. Ei. Tiiäksä, nainen on kaunis jo sillainkin jo, ihan niinku itte nään. Ei tarvi olla mitään, mutta että se on se joku semmonen karismaattinen pikkujuttu, mikä sitten niinku vetää. Noniin, se oli pitkä vastaus. Mikä on noloin hetkesi keikalla? Noloin hetki on varmaan Lappeenrannassa, kun vedin keikkaa tosi hirveessä jossain Ripulissa. Vedin kyllä noi pillerit naamaan ennen keikkaa ja ajattelin, että selviän kyllä, mutta että puolessa välissä keikkaa joudun paskantaa housuun, niin tiiäksä, se oli varmaan ehkä. Tosin kukaanhan ei huomannut mitään ja ei ne niinku ruvennut valumaan mitään reittä pitkin eikä mitään, mutta että joutui tyhjentämään housut keikan jälkeen ja kaverit oli silleen, että ei vittu, äijä veti hyvän keikan. Mä sanoin, että ei vittu, että paskansin muuten housuun, ripuloin housuuni. Mutta se oli se. No niin. Mitä vaatetta et koskaan pukisi ylläs? Mä nyt aika tasaisella kuitenkin aika iso ja sillain, niin mä en tykkää mistään kireistä vaatteista ikinä. Että ihan sama mitä vittua mä laitan päälle, paitaa, housua, shortsia. Ihan mitä vaan, mutta mä en tykkää mistään kireestä. Eikä se tarkoita sitä, että pitää olla hip-hop vitun leveet isot, eikä mitään muutakaan, mutta että tiiäksä, mukava päällä. Minkälaisessa asunnossa sä asut? Mä asun kaksiossa keskellä Tamperetta. Okei. Minkä ikäisenä sait ensisuudelmas? Ja millainen se oli? Itse asiassa tää on niinku huvittava tarina. Tääkin on pitkä, onks teillä aikaa? Joo, otas penkkiä mulle. Siis tää on niinku huvittavaa, että nyt toissa viikolla niin mun Facebook-sivulle kirjoitti semmonen yks tyttö, joka oli tuolta Ruotsista mun tarhasta tuttu. Ja se kirjoitti sinne, että onko tämä se Petri Laurila, joka oli se energinen ja intohimokas ja jotain, tiedäksä, huuteli sarjakuvista tykkäävä, joka huuteli Hulk-huutoja jo tuolla päiväkodissa. Ja sitten mä olin silleen, tykkäsin sitä ja laitoin, että kyllä, se olen minä. Niin mun mielestä se oli upeeta, että siitä, että se oli nytten niin kuin bongannut mut niin kuin internetin kautta. Upeeta, siis sillain niin kuin mahtavaa. Niin joo, elikkä tarhassa suutelin ensimmäisen kerran ja Mia tietää kuka on kuka. Okei, mikä on hienointa mitä olet naiselle tehnyt? Hienointa. Venä. Mutta mä rakastan kaikkia naisia, mä tykkään tehdä niille upeita asioita muutenkin, mutta mä en tiedä mikä on hienoin asia. Mä en osaa vastata. Okei, sit viimeinen. Mä sanon näin, että mä tykkään nuolla pillua. Kiva. Mä en keksi muuta sanottavaa. Okei, viimeinen kysymys. Villein paikka, missä olet tehnyt sen?
ei ole Lahdessa puistossa tai... Ei. Junassa. Junassa. Haluatko kertoa tästä enemmän? En. Okei, se oli siinä.